Joo, täällä sitä ollaan nyt. Siinä olisi tuo hitsattava kohta. Tämä on niitä syöpynyt. Tässä on joku kemiallinen syöpyminen tapahtuu, kun se on polttoaine on niin kylmä. Joo, siinä on se hitsattava paikka tuossa. Se on suurin piirtein keskellä kuvaa. Tuosta se lenti se vesi ei. Siinä on tuo sytytyspolttimen reikä tuossa. Tää niinkö näkyy tämmöstä... Joo, hitsattiin tuonne paikka tuonne. Ja nyt on paineet päällä ja se kyllä näyttäisi pitävän kerralla tuo hitsaus. Tuossa on tuommoinen vaneerilevyä laitan tuohon. Se on hyvä tuota, tasainen siinä olla ja tässäkin on vaneerilevy. Se on hyvä, kun tuolta luukusta tulee, niin noista vaneerilevyn reunoista pystyy itseä hinnaamaan eteenpäin. Tää liukas puoli on ylöspäin. Niin suosittelen kyllä, jos tämmösiä hommia joutuu tekemään. Niin se auttaa siinä paljon. Tuonne vielä nyt leikataan sopivan kokoinen verkko tuohon vähän niinku alaossaan. Ja slammataan se massa siihen. Joo, nyt siinä olisi tuo verkko paikalla. Hitsasin sen vaan täältä kiinni tähän niinku... En hitsannut tuohon vesitillaan, vaan tuohon ruuvin runkoon niinku. Tuohon reunaan pistin pikku täppöillä kiinni. Ja siinä on tuohon alareunassa on tämmönen pikku kantti. Nuo pitää tukkia nämä nyt sitten. Nuo reijät tehdään muotti vähän siihen. Ja sillä lailla mennään eteenpäin. Samalla sitten korjata tästä. Tuossa on vähän massaus lähtenyt, niin samalla laitetaan tuohonkin korjausmassaa sitten vähän. Pitää rapata sitä vähän näköisen. Semmonen. No niin, nyt on laitettu tommoset tötteret tuohon sytytyspolttimen reikki. Nyt aletaan pistää sitten massaa sikkoon. Joo. Siinä on kaikki massat tältä erää. Ah. Kourasilimellä otan ja pistän tuohon ja sitten painan tänne. Painan sen tuosta verkosta läpi niin paljon kuin se menee. On tulen kestävä rappausmassa. Paikka muurata. Mutta jospa se onnistuu. Siinä tuossa savussa on tuossa, kun se on kylmää savua tässä, niin siinä on joku happo tai joku aine, joka syövyttää jotenkin kemiallisesti tuo. Se on tietenkin kylmä tuo, kun siellä on vesi takana, niin se
kylmästä savusta se happo tai joku erkanee. Sitten se sitten se tekee sen, että se syö tuon metallin tuosta. Kokeillaan nyt tämmöstä, että laitetaan tähän. Jos joku materiaali ei toimi, niin kokeillaan jotakin muuta. Se on siinä on ollut tulen kestävää teräslevyä käytetty tosi. Mutta nekin on aina palannut pois sitten. Se on justiin tuo sytytyspolttimen reijän kohta tuossa. Hanka. Hankala, ei pitää tähän. Sakset tippu, mutta niitä nyt emme tarvikkaan siinä. Tämmöstä askarteluhommaa. Vähän ahtaisi tiilaus. Olis hyvä, jos tekisi näistä kattiloista semmosia, että siellä mahtuisi jotakin tekemäänkin. Turha tehdä liian pientä. Tämäkin on tosi pieni tämä polti, vaikka tässä on niinku 1,5 megawattia tehoa. Se olisi vaan hyvä, kun se olisi isompi. Niin siellä mahtuisi jotakin tekemäänkin. Aina pitäisi suunnittelijan miettiä se, että mahtuuko se ukko tekee siellä niitä huoltohommia. Sekin on sitä käytettävyyttä, että jos se on hyvä huoltaa se kattila, niin se on varmempi peli sitten. Tulee huollot tehtyä kunnolla. Miten se, jos sinne pääsit tekemään niitä? Jos et pääse sinne paikalle niin, ja huonosti pääset tekemään, niin se laatukin huononee sitten. Jos jostakin voi tehdä sen kokoisen, että siellä mahtuisi olemaankin, niin miksi ei tehdä? Kokeillaanpa saadaanko tuonne alareunaan. Alareunaankin on näköinen kerros. Hierottu. Ei se tuolla enää pysy. Ei se meinaa tuolla pysyä tuossa. Tehtiin siihen pikku kantti, että alkohan sitä nyt silautella. Alkaa nahkot tulla. Nahkot tulla alkaa. Yritetään tehdä siitä myyvän näköä. Tässä voi. Hyvän näkö. Tämäkin olisi semmonen tämä reikä, että se ei saisi turhaa pienentyä. Sieltä veillään noita arinrautoja pois, niin otetaanpa siitä ylimääräiset leikataan pois. Tämä tulen kestävä massa-elementti tässä nyt, niin se on niin kuin sillä, että se ei kauheasti ole kiinni muuta kuin roikkuu tuossa
Se on ruuvin rungon paras. Se onkin, että se vähän pääsee antaa siinä jälkeen, niin se ei tuo lämpö liike sitä säreissä sitten tuota. No sitten otetaan nuo pahvit pois tuosta. Kun on sen aika. Tuohon saa vielä panna pikkusen. Eikä se pysy missä. Tää on tosiaan tämmöstä tulenkestävää rappausmassaa tämän tämän pistänyt. Tää on sillä, että tämä saa ruveta vaikka heti sitten lämmittää. Ei tarvi mitään lämmityskuivauksia tehdä. No, en mä sitä tuon nätimpää tai jossain, vaikka mä tässä hierosin koko loppupäivä. Ja sitten saisinko, jos vähän kerrallaan painelis tuonne, niin saisiko sen tarttumaan tuonne. Sais pikkusen tuota verkkoa suojaa, niin ei syöpyis tuo verkko, kun siinä on se 90 kantti nytten, niin se tuota... Se pitää tämän koko helahoijon tuossa. Painan kädellä sitä vaan. Tuonne. Noin. Vähän nytkytän tuolla. Immäsen sinne kiinni. Toivottavasti. Nytkyti. Tuosta kai ei saa liian paksua tehdä tuosta. Tässä on nuo arinarauvat sitten laitettu. Tuleekohan tästä hyvä? Tuleekohan tästä vielä hyvää tästä hommasta? Nytkyti, meneppä sinne, pysyppä siellä. Tuonne vielä. Nytkyti. Imeppä itses kiinni sinne. Noin. Tällä rappausmassalla on jonkunnäköinen semmonen ominaisuus täytyy olla, että se istuu niinku... Pitäis istua vähän niinku junttilan tuvan seinään kakka. Tarttua sitten tuonne viime. Ruiskullahan tämä pitäis laittaa. Se nyt okei. Ruiskuja on. Miksaajan luona käsi. Tämmöstäkin hommaa yrittää joskus tehdä. Tämä nyt sillä, että tällähän ei ole mitään takkuuta anneta, kun tämä on vähän testihommaa, kun edelliset systeemit on ollut kovin hyviä. Ja ihan sitä varmaan sanoa, että onko tämä käyvä. Minä täällä sitä vähän. Mä pitää tuota
saada tämä alareuna sillä, että se ei vie tilaa tuolta arinaraudalta. Se mahtuu tulleen tuosta ravosta. Joo. Tuonne saisi vielä laittaa. Saisi vielä laittaa. Mä yritän sen sinne hieron. Jäikö se sinne? Eihän se sinne. Tuo, että se ei tuota ahista sitten tuota arinarautaa. Noin. Ja aina pitää vähän putsailla näitä rakosia, että ne ei... Vähän massa ottaa täältä pois sitä. Että se jäsähtää. Mikä se on rakko? Mihin se ei saa jäsähtää? Olisi siinä tommonen sitä tuli nyt tässä vaiheessa. Joo. Joo, löytyy täältä vähän lisääkin syytä siihen, että miksi se tuo liikkuva arina, tämä kauimmainen päätimmäinen rauta, niin se on vääntynyt. Ja... olisiko arinarauta mennyt rikki ja tuo on täyttynyt paskalla ja sitten se on mennyt jummiin ja sitten se on tuo on vetänyt itsensä solomun tuo. Ei, se pitää tuota niin tuosta leikata tuo pois ja sitten niin oikoa ja pistää takaisin. Okay. Joo, nyt tuota sahasin tuosta tuon poikki, mistä helepoite sain täältä. Siitä se on helepoite hitsata sitten takaisin. Että esimerkiksi en ruvennut tuolta noita nurkkia yrittää, vaan sahasin tuosta helposta kohti vaan poikki tuo ja tuo me nyt ruvetaan oikomaan.
Joo, nyt hitsasin takaisin sen tuohon. Kaveri alkoi vettää hitsauskaapelita pois. Joo, nyt vaan aletaan pulkkaa ja kokkellaan kasata. Joo, tämmönen se on tämä mun työhuone. Se on täällä tilaa aika paljon. Tässä on niinku tämmönen palopesä tässä. Polti on tuolla. Näin. Tämmönen työskentelyvuone. Tuossa on ovi, siinä on ovi. Siitä pääsee uloskin, jos siltä tuntuu. Joo, ja sitten nämä kannattaa nämä ilmanreijät aukua näistä. Lähtee auki, kun se kostuu. Nämä kannattaa kastella nämä. Nämäkin on vähän kastunut, niin se lähtee pehmenemään tuo. Tuosta nyt ei lähtenyt, mutta... Joistakin paikon saa auki, kun ne on kastunut, niin se sitten aukeaa tuo reikäsi. Ilmareijät auki, niin se vähän paremmin jäyttää tuo. Ja tästä vaan hitsaus puikolla. Painelle noita reikiä auki. Joo, sillä lailla. Ja nämä, mitkä on vielä kuivia täällä, niin eipä mennä auki. Ei tää nyt huonolta näytä kuitenkaan. Eikö jännä tämä maisema täällä, minkä näköistä jälkiä tekee tuo tuhka tänne kattilaseiniin. Se on niinku joku lentäs jossain jotakin jonkun mantereen pintaan näkisi. Tuommoista vähän erikoista. Sekin on niinku olisi metsää tuolla. Luminen maa. Tommonenhan oli kans tullut damake. Tuosta piti hitsata tuommoinen tukitanko. Se oli niin kovasti puskenut tuo. Tämmönen Linakin karamoottori. Liikuttaa tuota arinakeleikkaa. Niin se on ollut jumissa, niin se on niin kovasti vetänyt, että se on tuosta mennyt tuo poikki. No se voi nyt tietenkin ajan olloinkin sen nitkuttaa, ettei se nyt suoraan. Ei tuossa suoraan varmaan tuo voima riitä, mutta... Nitkutellut sen varmaan poikki tuosta. Sekin vielä hitsattiin. Joo. Katotaan nyt vielä tänne. Otin näki pois ne pahvit. Se on nyt kovettunut tuo. Tämän näköinen siitä nyt tuli. Arinaan tulee huomenna osia, niin... Pitää sitten sitä tehdä loppuun huomioon. Tuosta tyhjennyksen tuosta venttiilistä, niin pantiin imuri imemään sitten. Tuota putkia pitkin imi tuolta polttimen vesitilasta. Hitsauksen aikana. Kun se näyttää tapana olevan, että sillain tehdään, niin tehtiin tässäkin. Ja se kyllä onnistui kerralla se hitsaaminen. Joo, tämmönen oli tämä päivä.